No niin, eli autoissa tämmönen homma. Muutaman vuoden käyttöautona palvellut Square Body Pickis ja tämmönen pikku elvytyskeikka olisi tässä menossa. Ajattelin alkaa kuvailemaan tätä ja dokumentoimaan ehkä itteni ja jos tästä nyt olisi ehkä jollekin muullekin jotain apua, mutta että mitä kaikkea tämmöiseen voi tehdä ja on tehty. Ja potilas on seissyt varmaan 3-4 vuotta. On aika rapea ja aika paljon on juttuja jo tehtykin, mutta ne on vähän helmasta reikää ja takarunko on nyt jo puhallettu ja hitsattu ja maalattu. Näkyy aika hyvin kuinka ruoste on ottanut vähän valtaa. Mutta no nyt ei enää ruostetta, mutta tekemistä piisaa kyllä aika paljon. Elikkä tällä olisi tarkoitus vaihtaa uudet etulokarit, tehdä hytin ruostehommat kuntoon. Elikkä täältä perushytin takakulmat ja ovet aika rapsakkaa on sisäpuolelta. Mitään täydellistä restaurointia tälle ei ole tekemässä ainakaan tässä vaiheessa, ehkä joskus tulevaisuudessa, jos vaikka LS laittaa pellin alle. Täältä näkyy tosiaan, että kyllä nää aika iloisesti tykkää ruostua vähän joka paikasta täältä. Ja helmassa sitten onkin täällä vähän isompaa reikää. Mutta eiköhän näistä selvitä. Vähän oven sarana remppaa. Ovi on aika löysä. Sisusta on täynnä vanhaa skeidaa. Pitää nekin kerätä täältä pois ja katsotaan mitä sisustalle sitten keksitään. Ideana on kuitenkin melko varma käyttöpeli vaan tehdä tästäkin. Ja ovien alareunat täytyy käydä läpi ja tehdä kuten näkyy. On aika rapsakassa kunnossa. Runko on edestä sentään hyvä. Takaa oli tosissaan aivan järkyttävän näköinen. Ja tekniikka. No, täällä on vielä vanhatkin romut. Nyt täältä pois. Tekniikkana 62 vapari, TH700 laatikko ja automaatti siis. Ja tää olisi tarkoitus vähän piristää laittamalla tähän semmonen Banksin turboahdin setti. Sillä pitäisi muutama 10 hevosvoimaa ja ehkä vähän jotain vääntöä saada lisää. Mutta lähinnä kiinnostaa, että tekeekö se oikeasti tämmöiselle yhtään mitään, niin sen takia täytyy kokeilla. Joo. Tosissaan vanha lava kertoo ehkä aika paljon auton kunnosta. Alkuperäinen lava näytti pohjasta tältä. Varsin rapea. Kaikki välituet on puhkiruostuneet ja samaten helmat ja muut, että valmista kauraa niin sanotusti. Mulla on tähän parempi lava olemassa, mutta sitäkin joutuu vähän hitsailemaan, mutta siitä sitten tulee varmasti erikseen videolle.
Elikkä tästä pitäisi alkaa nyt purkamaan ovia pois. En mä tiedä. Ehkä mä kierrätän vähän tän ympäri, mitä tälle on tehty tähän asti. Ja vähän mitä kaikkea tässä on luvassa vielä, ennen kuin tätä on toivoakaan saada liikenteeseen. Mutta käydään vähän autoa ympäri ja katsotaan miltä tää näyttää. Elikkä tässä on nykytilanne. Aika no, se on pelkkä kori ja runko. Korille on jo jonkun verran asioita tehty, vedetty epoksit ja vähän pintaväriäkin jo paikotelle. Tämmöiset paikat, mihin ei oikein pääse sitten, kun on lokarit kiinni ja muuta, mutta sisusta on maalattu, joutuu vähän jotain pientä maalin poistoa tekemään, kun on vähän laiskasti putsannut, mutta ei se mitään. Elikkä tää on 87 vuosimalli, eli viimeistä vuosimallia, kanttikoppa, letukkaa ja ainakin näiden pikappien osalta. Alun perin 62 dieselillä, mikä on otettu pois. Ihan toimiva peli oli, mutta ei ole ihan nykypäivää enää ja kulutus on kuitenkin melkoinen ja dieseli on kallista ja kaikki, niin mikä sen parempaa kuin perustella LS-swappia sillä, että se olisi mukamassa jotenkin halvempi ajaa. Mutta joo. Eli tässä on oikeastaan ideana tässä vehkeessä se, että saada tästä semmonen hyvä kesäkäyttö vehje. Eli ei olla mitään näyttelypeliä rakentamassa todellakaan. Mä oon ihan käyttövehjettä, eli hyttiä en jaksa nostaa pois. Se oli, no sanotaan näin, että oli mätä, mutta ei ole silloin mätä, että tarvitsisi nostaa pois. Runko on ihan ok muuten, paitsi takapää oli aivan hirveä. Se on jo hitsattu ja tehty C-notchaukset tonne, jos haluaa madaltaa. Perä on hiekkapuhallettu ja maalattu. Iskarit siinä samaa syssyy, koska miksipäs ei. Ja tää takarunko on siis tosissaan hiekkapuhallettu, hitsattu ja maalattu temaduurilla. Ja no, jousetkin mulla on toiset tähän näin. Nyt nää on vaan puhtaasti sen takia, etten sai rullaavaksi. Tän sai rullaavaksi tän vehkeen. Jousipakasta oli suurin osa jousista poikki. Ja nyt on sitten paremmat siihen. Mutta kyllähän tässä nyt hommaa on. Edestä näkee hyvin, että Suomi-auto. Elikkä noin ylätukivarret menee uusiksi. Alatukivarretkin on aika rapeen näköiset, mutta ne nyt on vielä ihan pelastettavissa olevat. 62 diesel on pitänyt huolen siitä, että tämä etupää ei ole päässyt sen pahemmin runkopalkit tai muut ruostumaan, että on tuorevoitelu ollut kyllä aika tehokas. Mutta sama pelkääjän puolella täällä on tommoista pientä reikää. Pientä reikää on ja aivan läpimänät nää ylätukivarret. Että enpä tiedä mitäs muuta.
pikku holsetti olisi tarkoitus laittaa sitten ton LM7 kaveriksi. Pakopesän joutuu kyllä vaihtamaan vähän pienempää, se on aika massiivinen T6-laipalla. Siihen ja numero taitaa olla jotain 25 tai jotain semmoista. Ehkä näkyy just 25. Eli aivan helvetin iso pakopesä. Ja niin siihen varmaan tilalle vaihtuu semmonen 19 pakopesä. No ja no koneesta ehkä sen verran, että se nyt niin kuin näkyy, se on jo istutettu. Se on istutettu jo sinne alusta asti paikalleen. Se on jostain 2005 vuoden Silveradosta 5,3 litrainen LM7. Eli sähkökaasulla ja näin poispäin. Laatikoksi olisi ajatus laittaa 4L80. Ja sitä joutuu vielä vähän joutuu muokkaamaan takakannaketta, tai mä en oikeastaan tiedä mitä takakannakkeelle joutuu tekemään, että sen saa sinne kiinni, mutta se olisi tarkoitus korjailla tai laitella sinne niin, että sen sinne paikalleen saa. Ja tosissaan vakiopakosarjat on nyt vaan käännetty ylösalasin ja puolelta toiselle ja ylösalasin. Eikä olisi puolelta toiselle, ne on vaan ylösalasin itse asiassa. Katsotaan, vähän ajattelen. Näistä olisi tarkoitus vetää laipat poikki, hitsata V-pannat tilalle molemmista. Ahdin tulee johonkin tähän nurkkaan ja tuolta sitten vaan putki toiselle puolelle ja varmaan sitten hukkaportin hitsaan pakopesään kiinni, mutta joo, siinä yllättävän kivuttomasti meni tänne kyllä L:ssä paikalleen ihan samoihin koneen kumeihin, missä Orkis Dieselikin istuu, niin tämmöiset eBaystä hommatut koneenkorvat, ne ei montaa kymppiä maksanut, ei kannattanut alkaa siitä tekemään. Ja yllättävän hyvin istuu. Nyt pitäisi vaan katsoa, että aloittaa homma sillä, että mitä pitää takakannakkeelle tehdä ja että siihen saa ton 4L80 istumaan. 4L80 on vähän pidempi kuin mitä TH700, mikä siellä oli. Niin se vaatii jotain toimenpiteitä, että sen sinne saa. Vähintään nyt pitää siirtää ainakin sitä palkkia taaemmasta tuolla rungossa, mutta katsotaan riittääkö se vai pitääkö jotain muutakin tehdä. En ole edes kattonut vielä. Joo. Ja ei kai siinä. Eli aloitetaan homma nyt sillä, että mennään katsomaan vähän, että mitenhän se 4L80 sitten istuu tonne. Aloitetaan homma sillä ja sitten jatketaan siitä. Siitä sitten onhan tässä kaiken näköistä ohjelmaa ennen kuin tän saa ainakin käyntiin. Ja sitten tässä on vielä lava ja kaikki on vielä tekemättä. Niin siinä tulee riittämään puuhaa. Aika paljonkin itse asiassa. Ja niin. Ruvetaan katsoa mitä tää homma vaatii. Kun täältä alhaalta näkee, niin nyt
heti ensimmäisen tietysti ainakin kardania joutuu lyhentämään jonkin verran. Ehkä ei itse asiassa. No, katsotaan kun sinne asti päästään. Tää täytyy irrottaa täältä. Se on jollain pulttivirityksellä kiinni tuolla laatikossa. Ja joo. Mutta nyt pitää irrottaa tää tästä. Vanhan jämät ja käydä tosta TH7 tästä pöllimässä tää. Ja katsoo, että meneekö se tähän suoraan. Ja sit ruveta sovittelemaan, että miten se vaihteista palkki tänne istuuko enää. Istuuko ollenkaan. Katsotaan se.